CityCap-hanke on ensimmäkin EU-hanke, ja tämä on rahoitettu semmoisesta aika uudesta rahoitusohjelmasta, jonka nimi on Urban Innovative Actions, ja he rahoittaa tämmöisiä radikaalia kokeiluja kaupunkitilassa. 3 vuoden aikana meidän olisi tarkoitus niin kun ensinnäkin rakennettua semmoinen älypyörätie Lahteen, ja semmoinen 2,5 kilsan pituinen tuosta matkakeskukselta tuonne Apilakadulle. Me etsitään innovaatiokilpailun avulla niitä älykkäitä ratkaisuja. Ne voi olla vaikka valastukseen liittyviä, ne voi olla niin kuin liikennevaloihin liittyviä, ne voi olla infotauluja tai jotain muuta, mitä siihen pyörätielle sitten voidaan implementoida. Ja sitten samoin tietenkin sit pyörätieltä kerätään sit sitä pyöräilyyn liittyvää dataa. Mutta sen lisäksi me halutaan rakentaa semmoinen turvallinen ja sujuva pyörätie. Sittenhän niin kuin CityCap tukee Lahden kaupungin työtä tässä niin kuin kestävän liikkumisen ohjelman valmistelussa. Eli tämä on niin kuin tämä SUMPPI, eli Sustainable Urban Mobility Plan, joka nyt ensimmäistä kertaa implementoidaan Lahdessa. Ja se integroidaan osaksi Lahden yleiskaavatyötä, ja ne yhdessä sitten tekee tämmöisen Lahden suuntatyön, mikä on semmoinen syklinen prosessi valtuustokauden mukaisesti aina 4 vuoden välein laitetaan uudestaan alulle. Toinen tärkeä ja ehkä se innovatiivinen kärki, mikä meillä on tässä, on sitten henkilökohtainen päästökauppa. Eli me mahdollistetaan asukkaille osallistuminen siihen, että pääsee kauppaamaan niiden omia päästöjä ja hyötyy siitä sitten, kun he vähentää niitä omia liikkumisesta aiheutuvia päästöjään. Ja sitten kolmantena tämmöisenä niin kuin aihealueena on sitten tämmöinen ICT-alusta, eli me rakennetaan semmoinen avoimen liikenteen datan alusta, minne sitten kerätään liikenteen dataa eri lähteistä kaupungista, ja sitten tämä ICT-alusta myös mahdollistaa sen itse päästökaupan käymisen, eli sinne sitten rakennetaan se säännöstö sinne päästökaupalle. Mikä on sitten tämän hankkeen päätavoite? No meidän tavoite on ehkä mullistaa ja mahdollistaa asukkaiden osallistuminen ilmastonmuutoksen hillintää. Eli kun liikkumisen päästöt kasvaa, eli niin kun liikennesektorin päästöt on kasvanut viime vuosina eikä lähtenyt laskuun niin kuin monilla muilla sektoreilla, niin tavallaan siihen me halutaan tarttua tällä ja me halutaan mahdollistaa sitten se, että ne asukkaat on itse siinä tekemässä sitä muutosta. Mitä toivot, että hankkeen avulla voitaisiin saavuttaa? Mä toivon, että Lahden kaupunkilaiset ymmärtäisivät, että he voi itse omilla valinnoillaan vaikuttaa ilmastonmuutokseen. Ja mä tietenkin toivoisin, että me saataisiin rakennettua se erittäin toimiva pyörätie. Sitten tavoitteena on tietenkin, että me saadaan rakennettua päästökauppamalli ja sovellus, jolle saadaan sitten myös käyttäjiä. Ja tavallaan myös, että se malli on sellainen, mitä voitaisiin sitten replikoida muuallekin Suomeen ja Eurooppaa. Tavoitteena on tietenkin myös, että saataisiin uusia liikkumisen palveluita Lahteen. Eli tämmöisiä kolmannen osapuolen palveluita. Olisi ne sitten vaikka sähköpyöriä tai kaupunkipyöriä tai jotain muuta. Kerrotko henkilökohtaisesta päästökaupasta käyttäjien kannustimena kohti kestävämpää liikkumista? Me tosiaan halutaan Lahden kaupungin alueella implementoida tämmöinen liikkumisen päästöjen henkilökohtaisen päästökaupan malli ensimmäisenä Euroopassa, jos ei maailmassa. Ja me rakennetaan siihen sovellus, mitä ne asukkaat pääsee käyttämään. Ja se idea on siinä, että se sovellus on sitten niin kuin erittäin helppo ja yksinkertainen käyttää ja tavallaan niin kuin se sitten visualisoi niille asukkaille sen, että miten ne liikkuu ja millä tavoilla ja mitkä ne päästöt on. Siinä sovelluksessa on sellainen osa, joka jäljittää kaikki eri liikkumismuodot, eli se tunnistaa myös bussin ja auton eri liikkumismuodoiksi. Se tunnistaa pyöräilyn, kävelyn ja junan ja näin. Ja sitten se laskee automaattisesti niiden aiheuttamat päästöt. Lahden kaupungilla on semmoiset päästövähennystavoitteet, että 2040 olisi tarkoitus olla hiilineutraali. Eli se tarkoittaa sitä, että se päästökatto, mikä sille päästökaupalle tietenkin tarvitaan, niin se tullaan laskemaan niistä Lahden kaupungin päästövähennystavoitteista. Ja sitten sen mukaan niille käyttäjille, jotka on siinä päästökaupassa mukana, niin jaetaan sitten niin kuin tämmöiset, tai allokoidaan tietyt päästökreditit, eli tämmöiset päästökiintiöt. Eli jos he vähentää päästöjä, niin he alkaa sitten tienata virtuaalieuroja, joita he voi sitten käyttää vaikka erilaisiin palveluihin. Ja ne palvelut olla vaikka sitten uimalippuja tai bussilippuja tai alennuksia tai vouchereita sitten vaikka tämmöisiin niin kuin kestävän kaupunkiliikkumisen palveluihin esimerkiksi. Jos useampi ihminen sitten ylittää jatkuvasti sen kiintiön, eli ajaa sitten vaikka ihan hirveästi autolla, niin se taas nostaa sitten sitä päästöoikeuden hintaa, mikä tietenkin sitten taas on huono kaikille. Eli siitä tulee ehkä myös sitten se sosiaalinen paine siihen.
Sitten tavallaan me on tavoitteena myös, että me pystytään vaikka järjestämään semmoisia kampanjoita siinä aikaan, että me saadaan esimerkiksi ihmisille sitten niin kuin semmoisia, vaikka olisiko meillä ympäristöviikko tai pyöräilyviikko, niin sitten voitaisiin sanoa, että no tällä viikolla on erityisen hyvä ajaa sillä pyörällä, koska se päästöoikeuden hinta on niin korkea. Ja sitten sen lisäksi me halutaan jakaa aktiivisuuspisteitä kävelystä ja pyöräilystä. Eli tavallaan sitten sä pystyt myös tasapainottamaan sitä sun omaa toimintaa sillä. Ja että tavallaan, että kaikilla on mahdollisuus hyötyä siitä. Eli mennään sillä porkkanalla. Miten kestävyysmuutoksen tarve liikkumisessa näkyy Lahden kaupungissa? 75% asukkaista asuu niin kuin 5 kilometrin säteellä kaupungin keskustasta. Tämähän on todella tiivis ja niin kuin hirveän potentiaalinen pyöräily- ja kävelykaupunki. Ja tavallaan niin kuin, ehkä se kestävyysmuutoksen tarve näkyy siinä, että esimerkiksi kuitenkin silti kaikki yli 2 kilometrin matkat, niin suurin osa niistä tehdään autolla. Vaikka niin kuin miettii, että täällä pääsee niin helposti paikasta toiseen, niin voisi ihan hyvin miettiä muitakin kulkuneuvoja. Ja tietenkin sitten se, että niin kuin esimerkiksi joukkoliikenteen osuus Lahdessa on tosi pieni, eli se on 5%. Ja tavallaan, niin kuin, että sitäkin olisi hyvä saada ylöspäin. Ja tavallaan niin kuin siihen liittyen esimerkiksi Lahdessa on myös käynnissä tämmöinen runkolinjasto-uudistus, missä katsotaan niin kuin uudet ja niin kuin tehokkaammat reitit myös sitten joukkoliikenteelle. Ja sitten ehkä toinen on se, että keskustaa halutaan kehittää elävämmäksi ja sitä halutaan tehdä niin kuin kestävän liikkumisen mahdollistavaksi, mutta kuitenkin esimerkiksi niin kuin parkkipolitiikka on vielä semmoinen, että on hirveästi kadunvarsipysäköintiä, on paljon pysäköintiä keskustassa. Että tämmöistä on myös semmoisia kysymyksiä ehkä, mitkä näyttää sitä, että sille kestävyysmuutokselle on selvästi vielä tarvetta. Ja sitten niin kuin noista pyöräteistä, että mehän nyt rakennetaan sitten oikein tommoinen malliesimerkki siitä, mitä on hyvä pyöräinfra, mutta suurin osa Lahdessa olevista pyöräteistä on edelleen kevyen liikenteen väyliä. Ne on turvattomia, että sitten kun se pyöräilijöiden määrä kasvaa, yhteentörmäykset niin kuin monessa mielessä kävelijöiden kanssa kasvaa. Ja tavallaan, että sitten myös taas kun vauhdit kasvaa, niin myös sitten niin kuin se turvallisuusaspekti myös suojateillä ja muilla tulee kysymykseen. Eli siinä niin kuin mun mielestä se on tosi tärkeä miettiä sitä, että miten ne pyörät saataisiin vaikka sinne ajoväylälle tai ihan niin kuin omille urilleen. Että saataisiin se selvä hierarkia sinne, että pyöräkin on kulkuväline, että se ei ole niin kuin mikä tahansa, vaan ihan samalla tavalla kuin auto.